No niin, tervetuloa Korpi Forestin unboxaus-videoon. Tällä kertaa aiheena on Garminin lähettävän paketti. Me ollaan nimittäin lähdetty mukaan Garmin Developer-ohjelmaan tarkoituksena saada meidän applikaatioon ja valmennuspalveluun niin mukaan tämä Garmin ja Garminin käyttäjiltä keräämä data, jotta voidaan sitten meidän appin kautta palauttaa ne relevantein osin ja relevantilla tavalla muokattuna sitten meidän valmennusprojektiin osallistuville tai sitten jatkossa meidän appin käyttäjille. Siihen ohjelmaan kuuluu se, että sitten sieltä saa edullisesti näitä heidän wearablejansa niin kuin testauskäyttöön, ja nyt me sitten otettiin ensimmäiset sieltä heti käyttöön, jotta päästään sitten perehtymään tähän paremmin sitten, että mitä dataa sieltä on saatavissa ulos ja miten se kannattaa esittää. Ja tämä on kuvattu nyt autossa, mutta toisin kuin useimmiten, niin auto on oikeaoppisesti tien sivuun pysäköitynä, jotta ei käytetä kännykkää ajaessa. Ja pysäköintimaksukin on maksettu. Terveisiä vaan Turun kaupungille. No niin, eli paketti on tämmönen tyylikäs pieni pahvipaketti. Pahvi on ihan hyvänlaatuista. Pitkäkuituisesta puusta tehty selvästi. Veikkaisinpa, että ihan tuolta taikavyöhykkeen metsistä. Me otettiin nyt ensimmäisenä käyttöön Vivo Smart 4. Nämä on niin kuin hyväksi havaitut käytössä ja riittävän simppelit yksinkertaisesti. Ja myöskin niin kuin fyysiseltä kooltaan pienet, että niin kuin sopii jokaisen käyttöön, jokaisen makuun kätevästi. Tyylikäs pieni paketti. Ehkä oli koronavirusta vielä mukana, mutta ei haissu hirveän pahalle ainakaan. Tässä on jostain syystä haluttu kuitenkin edelleenkin käyttää muovia, vaikka se mun mielestä aivan niin kuin turhaa on nykymaailmassa. Nämäkin olisi voinut tehdä ihan hyvin pahvista. Semmoinen palaute Garminille. Niin kuin nykyaikaiset paketit, ne on nättejä ja niissä on hyvät, ne on vahvaa pahvia ja niissä on hyvät, hyvin pakattu tiiviisti ja näyttävästi. Kun sen ottaa ulos sieltä, niin siinä on heti keskellä tämä itse laite ja siihen voi tutustua. Ja annetaan heti ohjeet, että downloada Garmin Connect ja sitten vaan power on ja siitä se lähtee. Ohjekirjat on. Niin kuin tapaan kuuluin, ne säilytetään tämmöisessä muovipaketissa myös niin kuin tässä käyttäjävaiheessa, koska niillä ei tee mitään, mutta se näyttää paremmat, kun laittaa jälleen myyntiin tämä kello, kun on käytetty sitä oma käyttömme. Laturi löytyy. Garminilla on tämmöinen jännä clip-on laturisysteemi. Clip. Ja silviisiin. Me tuli tosiaan nyt tässä ekassa toimituksessa tuli kaksi ja nämä otetaan nyt heti kehitystiimin käyttöön. Eipä siinä kai muuta. Terveisiä Garminille ja Garminin myyntitoimiston Peterille tuolta Tukholmassa. Ihan kätevää ja seuraavaksi vähän käyttökokemusta ja käyttöfiiliksiä seuraavassa videossa. Moikka!